Ismo Nuuja, mikä tuo teidät eduskunnan kirjaston asiakkaaksi 27. huhtikuuta 2016? No, tämä Antellin kokoelma, joka sattui löytymään täältä arkistosta, ja Antel liittyy Vaasaan niin kuin minäkin ja Vaasan lyseoon. Ja Vaasan lyseon kirjaston, vanhan kirjaston pelastaminen ja luettelointi Tritomia-kirjastoon Vaasaan, niin se on tässä taustalla. Ja Vaasan lyseon vanhan kivirakennuksen on suunnitellut arkkitehti Aarenberg. Ja selatessani läpi tätä Antelin kokoelman luettelua, niin löysin sieltä maininnan Aarenbergistä, ja nyt sitten kaivelen näitä vanhoja koteloita, jos täältä löytyisi jotain Aarenbergistä ja jopa Vaasan lyseosta. Tarkoitusta varten. Niin täällä on irrallisia kappaleita joitakin, joista voi ottaa kuvia sitten, jos tulee semmoisia vastaan. Oliko teillä aikaisemmin tietoa, että eduskunnan kirjastossa myös tämmöistä, niin kuin täällä on näitä arkistoja ja sitten täällä on myös paikallishistoriaa, mutta teille varmaan oli tuttu, että Antelikokoelmat on täällä. Että sitä... No joo, kun sitä lähti kaivelemaan, niin se löytyy sitten. Ja se, kun netti on olemassa, niin sieltä kaikki löytyy. Ja mä olen mukana, mä olen vasta muuttanut Jyväskylästä 3 vuotta sitten Espooseen, ja mä olen mukana tuolla Tarvaspäässä siellä, siinä liekkiyhdistyksessä. Okay. Ja huomasin kyllä täältä, että Akselikin on ollut mukana näissä kuvioissa. Ja meillä on huomenna palaveri siellä, siivoustalkoot ja arkistointi, niin mä ajattelin kysellä, että onko nämä tuttuja. Ja sitten eilen juuri sain luettua Viivi Wallgrenin muistelmat, ja Ville Wallgren esiintyy täällä myös. Ja siis kaikki liittyy kaikkeen. Siis mä olen lukenut kierrätyskeskuksesta ostettuja elämänkertoja tämän 3 vuoden ajan melkein, niin mä vaan huomaan, että kaikki liittyy kaikkeen. Jos mennään 1800-luvun lopulle, 1900-luvun alkuun, niin ei mikään ei ole irrallista. Et nämäkin jätkät, niin kuin tämä Anteli, niin lääkäri, ja Pariisissa heiluu sitten ja jakelee rahoja näille ja ostelee näiltä Edelfeltejä ja sitten tekee tämmöisen aivan siis käsittämättömän lahjoituksen valtiolle sille, että saadaan tämä Ateneum pystyyn ja Kansallismuseon numismaattinen kokoelma. Ja siis ne on joka paikassa mukana. Tämä on tämmöinen älymystöverkosto ja on se ollut. Ja sitten täällä on kaikkea semmoista nimeä tulee vastaan, mikä tosiaan törmää. Kaikki Sireliukset ja Meinanderit ja kaikki. Ja sitten vaikka nimi on joku toinen, niin se suku on kuitenkin sitten, kun pitäisi tietää sitten, kun ne vaihtuu ne nimetkin siinä matkalla. Niinpä, siinä on vielä tämä. Niin, siinä on sekin vielä, että joissakin täälläkin lukee, että Föld Bunsdorf ja kaikkea tällaista. Että, siitä pääsee niin vähän. Niin, niin pääset ja tietenkin. Tämmöisiä. Kiitoksia. Ei mitään, tämä on mielenkiintoista. Kyllä varmasti.